Yaran Siilijärven kaivoksella louhittava malmi on apatiittimalmia, jota louhitaan sen sisältämän fosforin vuoksi. Tehtaillamme fosfori päätyy lannoitteisiin ja rehufosfaatteihin. Tunnettu malmiesiintymä on 14,5 kilometriä pitkä ja leveimmillään yli 900 metriä. Tunnettu syvyys on 800 metriä maanpinnasta. Tällä hetkellä malmia hyödynnetään kahdesta avolouhoksesta. Särkijärvi, jo mihin nyt tullaan ensimmäisenä, ja sitten Saarinen on meillä se toinen. Louhittavasta malmikivessä apatiittia on 10%. Määrä on alhaisin tällä hetkellä maailmalla hyödynnettäviin fosfaattimalmeihin verrattuna. Siilijärven etuna on tehokas ja moderni tuotannonjärjestelmä sekä malmin puhtaus. Malmi ei sisällä mitään haitallisia alkuaineita. Ja tässä vasemmalla puolella oleva Särkijärven louhos, se on avattu 1979. Louhoksen pituus on 2900 metriä ja leveys 850 metriä. Syvyyttä tällä hetkellä 250 metriä. Kokonaismalmin louhinta on tänä vuonna 11 miljoonaa tonnia ja sivukiviä louhitaan 18 miljoonaa tonnia. Särkijärven kaivoksen osuus on 75% kokonaistuotannosta. Viimeisin Särkijärven kaivoksen laajennuksista aloitettiin vuonna 2009, jolloin louhosta levitettiin ensin 100 metriä länteen, ja tällä hetkellä laajennus jatkuu itäpuolella, joka on aloitettu vuonna 2015. Näiden laajennusten myötä louhos on 200 metriä aiempaa leveämpi, ja syvyyttä tulee 100 metriä lisää, eli yhteensä 350 metriä maanpinnan alapuolella.